Tervetuloa Sankoon joukkoon tähän tilaisuuteen tänne Hevon kuuseen. Me olemme tuonut perusjuomalaiset suoraan kansan keskelle, just sinne missä kansaa eniten on, kuulemaan ilosanomaa siitä, että perusjuomalaiset on nouseva puolue. Me aiotaan tehdä Jytky kakkonen. Minä kävin eilen vessassa ja siellä tuli jo Jytky kakkonen semmosella tohinalla pamauksella pönttöön, että kun näitä uusia vaalitilaisuuksia nytkin ollaan tekemässä, ihan uutta vaalitilaisuutta tässä, niin mä toivon sydämestäni, että me perusjuomalaiset päästäis juomaan oikeaan paikkaan oikeita viinoja. Just semmosia niinku pitääkin. Sitä minä kutsusin demokraattiseksi, sitä minä kutsusin oikeudenmukaiseksi puoluepolitiikaksi ja sitä mukaan perusjuomalaisuuteen liittyväksi hienotunteiseksi politiikaksi. Mä oon joka kerta huomannut kolme asiaa, missä me ei ole oltu. A. Me ei olla hallituksessa. Silloin kun hallitusta tehtiin, me ei päästy sinne. Me ei olla presidentteissä. Meistä ei tullut presidenttiä. Valehtelivat nekin luvut. Minusta olisi tullut, jos se olisi tullut. Kolmas juttu on se, että Suomessa tehdään hemmetin hyviä huumorin levytyksiä. Meitä ei mainita sielläkään. Tämäkin ruonaisuus, tämä 45 kiloa liian painava läskikasa yrittää olla joku hauska mies. Mies, joka laulaa porvareista, kommareista, demareista ja vieläpä kepun mainitteen, mutta meitä ei mainittu siellä ollenkaan. Tää ei ole oikein meitä kohtaan. Tulevat vaalit pitää. Meidän pitää pelastaa tää tilanne. Me mennään itse sinne levylle. Tehkäämme asioille jotakin. Tulevaisuus on meidän, rakkaat ystävät! Ei muuta kuin halleluja ja aamen koko porukka. Le! Muistakaa se! Kommarit hankalaa, porvarit vaikeaa, demarit haistakaa.